väärin. Joulu meni jo. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Yksi julkisista suomalaisen korruption muodoista on eduskunnan vuosittain jakamat joululahjarahat. On aika vaikea ottaa vakavasti huolestuneita puheita kestävyysvajeesta, kun viime vuonnakin kansanedustajat jakoi eturyhmilleen joululahjoja ennätyksellisen 60 miljoonaa euroa edestä. Nämä joululahjarahat toimii niin, että kansanedustajat jättää valtiovarainvaliokunnalle esityksiä muun muassa omista siltarumpuhankkeista, jotka valiokunta suuressa viisaudessaan hyväksyy tai on hyväksymättä. Ja tiedoksi teille, joille poliittinen slangi ei ole tuttua, niin siltarumpupolitiikalla viitataan sellaiseen maan tapaan, jossa kansanedustaja yrittää junailla veronmaksajien rahoja vaalipiirissään tapahtuviin projekteihin parantaakseen omaa näkyvyyttään ja kannatustaan. Tyypillisesti tällaisia on ollut erilaiset infrastruktuurihankkeet, kuten teiden, erilaisten urheiluun liittyvien projektien tai vaikkapa siltojen rahoittaminen, mistä siis nimi siltarumpupolitiikka. Esimerkkejä härskistä kotiinpäinvedosta löytyy tänäkin vuonna pilvin pimein. Sinisten Kimmo Kivelä ehdotti 110 miljoonan euron määrärahaa omassa vaalipiirissään sijaitsevalle tiehankkeelle. Keskustan Seppo Kääriäinen ehdotti niin ikään 110 miljoonan euron rahoitusta oman vaalipiirinsä raidehankkeelle. Ja keskustan Mikko Alatalo esitti 2 miljoonan euron määrärahaa tekijänoikeuden haltijoiden lisämaksuihin, eli artistina hän olisi itse suoraan edunsaaja. Ja keskustan Katri Kulmuni taas halusi itse johtamalleen Suomi-Venäjä-seuralle reilun 1 miljoonan euron joululahjarahaa. Perussuomalaisten Teuvo Hakkarainen taas esitti yhdessä Toimi Kankaanniemen kanssa 200 000 euron määrärahaa kalastuksen edistämiseen kotikunnassaan Viitasaarella. Vastineeksi puoluetoverinsa tuesta Hakkarainen tuki Kankaanniemen esitystä kotikaupunkiinsa Jyväskylään 2 miljoonalla eurolla rakennettavasta gondolihissistä. Ja näitä esimerkkejä on satoja joka vuosi. Tänä vuonna joululahja-aloitteita jätettiin 630 kappaletta ja niiden kokonaissumma lasketaan miljardeissa. Siihen nähen 60 miljoonan euron loppusumma on tietysti pieni, mutta suhteellinen pienuus ei tee vääryydestä moraalisesti oikeutettua. Ongelman laajuudesta kertoo esimerkiksi SDP:n kansanedustaja Johanna Ojala-Niemelän tekemät 64 aloitetta, joiden loppusummaksi saadaan yli 1 miljardi euroa. Kysyttäessä Ojala-Niemelä ei edes näe mitään pahaa siltarumpupolitikoinnissa. Mutta musta taas tällainen ajattelutapa osoittaa perustavanlaatuista kykenemättömyyttä moraalifilosofiseen pohdintaan tai ymmärryksen puutetta siitä, että kansanedustaja on tittelinsä mukaisesti kaikkien suomalaisten edustaja, ei pelkästään veronmaksajilta omille äänestäjilleen rahaa kuppaava rotta. Aatella, millainen kehitysmaa Suomi olisi, jos yhä useampi poliitikko hyväksyisi tällaisen korruption muodon ja alkaisi kulisseissa tehdä kauppaa veronmaksajien selkänahoista ruoskitulla euroilla. Tällaisessa Suomessa mikään ei estäisi vuosittaisten joululahjarahojen paisumista satoihin miljooniin tai jopa miljardeihin euroihin. Yksi isoimmista menoeristä listassa on yleiskirjaus 45 tiehankkeesta, joiden määrärahat nousee yli 25 miljoonaan euroa. Mukana on Harjumaa Luusniemi välinen 8 kilometrin tienpätkä, jolle osoitettiin 500 000 euroa kunnostukseen. Kyseinen Järvi-Suomen maaseudulla sijaitseva soratie on kunnostettu pari vuotta sitten, eikä se ole sen enempää kuntien kuin ELY-keskuksenkaan kunnostuslistalla. Tarina kuitenkin kertoo, että erään kansanedustajan mökki sijaitsisi saman tien varrella. Kuinkas muutenkaan? Muutenkin on hämmästeltävä, että millä perusteella sadoista esityksistä valitaan just ne tietyt. Miksi esimerkiksi Espanjan Fuengirolassa sijaitseva Sofian kannatusyhdistys ry saa 40 000 euroa? Miksi naisjärjestöt saa jo edellistenkin miljoonia maksavien feminististen hömppäkerhojen lisäksi 450 000 euroa, mutta miesjärjestöt ei saa penniäkään? Satahämeen soifestari, yksityisen kopioinnin hyvitysmaksut, runkovesijohdon rakentaminen Haapaveellä, Sastamalassa sijaitsevan yrityspuiston kehittäminen, Hetan musiikkipäivät Enontekijöllä ja
kymmenet muut siltarumpuhankkeet vie tänä vuonna 60 miljoonaa euroa, eikä ketään vaikuta kiinnostava. Kaikista vähiten näitä rahoja jakamassa olevia kansanedustajia. Miten tällaista veronmaksajien rahojen tuhlaamista voi kukaan katsoa sormien läpi? Toki listalla on myös sellaisia lahjoituskohteita, joiden kritisointi lienee poliittinen itsemurha eduskuntavaaliehokkaalle, mutta sanonpa silti, ettei niitäkään pitäisi olla tällä joululahjalistalla. Itse asiassa koko joululahjalista ei pitäisi olla olemassakaan. Jos vähävaraisten lasten liikunnan tukeminen, sopimussotilaiden palkkaaminen, rajavalvonta ja saimannorpan suojelu kuuluu valtion tehtäviin, ja mun mielestä ne kuuluukin, niin silloin niiden kulut tulee sisällyttää suoraan budjettiin sen sijaan, että ne annetaan kansanedustajille lahjapaperin käärittäviksi ja omille äänestäjilleen ojennettaviksi. Ja ne siltarumpu- ja eturyhmäprojektit, jotka ei ole valtion ydintehtäviin kuuluvia toimintoja, kuten Sorin sirkuksen toiminnan turvaaminen 150 000 eurolla, joutavat hankkia rahoituksensa jostain muualta kuin veronmaksajien taskusta. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua tällä eeppisellä matkalla eduskuntaan, niin muistathan tykätä, kommentoida ja jakaa näitä somesisältöjä. Äläkä unoha vinkata myös kavereillesi ympäri Suomea, erityisesti Uudellamaalla. Ja te tuhannet ja taas tuhannet rahalahjoituksen tekemistä miettineet löydätte tarvittavat tiedot tästä ruudulta tai tuosta alta. Suuret kiitokset kaikista mahdollisesta tuesta. Palataan viimeistään vaaliuurnilla. Se on moro.